Sunnuntaina päättyneen Pohjola-leirin parhaana pelaajana palkittiin Helsingin IFK:n puolustaja Christopher Seedorf. Hän sai nimensä arvokkaaseen listaan, sillä Pohjola-leirin parhaaksi oli aiemmin valittu muun muassa Timo Jutila, Raimo Helminen, Jere Lehtinen ja Jesse Puljujärvi. Turnauksen parhaaksi maalivahdiksi nimettiin Jypin Niko Lappi. Tähtikentässä olivat Seedorfin ja Lapin lisäksi puolustaja Nikolas Ketonen TPS:stä sekä hyökkäjät Roni Hirvonen, Eetu Liukas ja Oliver Suni. Hirvonen pelaa seuratasolla Bluesissa, Liukas hyökkää TPS:ssä ja Suni Kärppien joukkueessa. Leirin parhaaksi seuraksi nimettiin TPS, Jääkiekkoliiton eteläinen alue oli paras alue ja paras erotuomari Riku Brander. Hannu Aravidan nimeä kantavan valmentajapalkinnon vastaanotti Lennu Metsäranta.